Tiernapojat on vuosisatoja vanha jouluperinne, jossa kuningas Herodes surmaa vihoissaan kaikki alle 2-vuotiaat poikalapset. Mutta nyt kaikki on toisin. Hyvää yötä. Pääosissa Murjaanien kuningas Janne Pekkala, Knihti Aki Louhela, Mänkki Lauri Salovaara sekä kuningatar Herodes Merja Satulehto. Nyt minä olen käynyt Juuttaanmaan Taavetin kaupungissa, tappanut ja virtaan heittänyt kaikki yli 20-vuotiaat poikalapset. Yli? Eiku alle? Voi Jeesus. Joo, se meni kans. Miksi sinä et ole niin musta? Tänä jouluna Tierna Show.